Ladies and gentlemen of the jury, we are from LongPlay, which publishes long-form narrative and investigative journalism digitally, one article at a time. Our model has been called the iTunes model for journalism, as we sell journalistic singles rather than magazines. We've also been called fair trade journalism, as we want to sell straight from the writer to the reader. Now, why we're needed? We launched 6 weeks ago, and our model has created an incredible media hype in Finland. The customer feedback so far is nearly ecstatic, and I'm not exaggerating. There is a real demand for quality journalism at the time of big media cuts. There is also a revival of long-form journalism going on, but it's very expensive. And we have a simple model for funding the most expensive kind of journalism around. There is also a growing potential market in people using iPads and other tablets, but also almost no journalistic innovation in this field. We are pioneering in digital publishing in Finland, and our Apple distributor tells us that we have taught thousands of Finns to pay for digital journalism and to buy their first ebooks ever. So what else have we done so far? We have started out in January, and with only 2 stories, we've managed to create an immense media hype and one nationwide scoop that's still going around. We recruited the nation's best non-fiction and fiction writers, and so far in 6 weeks we have sold 4,000 singles, 300 subscriptions, and we have thousands of people following our newsletter and our Facebook group. There's also international interest. We are negotiating about translating our stories into English and into Swedish, and we have already a distributor in Sweden who wants to sell our stories. Now, exporting Finnish journalism is something that hasn't been done ever before, and we want to be the first to do this. Now, what do we need? All of this we have done with no money at all, absolutely none. Our biggest problem at this moment lies outside our own control. We are selling our stories through 4 ebook stores online. And while the customer feedback on our stories is extremely positive, the customer feedback on the ebook stores is quite negative. It is really frustrating. We waste our time answering emails considering the usability of ebook stores that we have nothing to do with, while we could be doing quality journalism or promoting our own site. Now, we want to cultivate new forms of narrative journalism using photography and sound, and this is also not possible in the EPUB format that the ebook stores use. So what we really need is our own publishing platform with a simple and easy to use payment system. Once we have this, we can also lease it to others who want to do the same, so we can spread the word about our model. Now, we have achieved a lot in very little time, and we can do much better. We hope that Uutisraivaja will give us the chance to show what we can do with a little bit of money. Thank you. Great, thank you. Okay, so a couple of questions. So I understand that you are like 8 journalists in your team, right? Yes. So how about the tech side of things? How about the tech knowledge? How are you gonna make that happen? Because it sounds like now you wanna build your own platform. You are moving from actually licensing Atavis or some others, and you wanna build like SMS payment system, which might be an awesome idea. But how are you gonna make it happen? Me vaihdetaan tässä vaiheessa varmaan suomeen, koska me tehtiin toi englanniksi vähän vahingossa. Me ollaan neuvoteltu muutamien suomalaisten firmojen kanssa siitä, että mitä tämmöinen mahdollinen perusmallin julkaisualusta voisi maksaa ja mitä siihen voisi sisällyttää alkuvaiheessa. Jotenka siis me emme ole teknologia-ihmisiä, me tarvitaan kumppaneita siihen. Mutta siitä huolimatta me ollaan laskettu, että vaikka meillä olisi kumppaneita ja me voitaisiin tehdä yhteistyötä heidän kanssa ja maksaa heille, sitten huolimatta se oma alusta tulisi meille huomattavan paljon halvemmaksi kuin se liisaaminen vaikkapa Atavistilta. Oletteko te yrittänyt saada teknologia-ihmisiä teidän tiimiin? Itse asiassa me ei ole vielä edes aloitettu, mutta teknologia-ihmiset ovat ottaneet meihin yhteyttä ja me ollaan saatu 3 tarjousta henkilöitä, jotka haluavat tehdä meille maksusysteemin ilmaiseksi vain ollakseen tekemisissä meidän kanssamme, ja on paljon muitakin tahoja, joiden kanssa meillä on mahdollista yhteistyötä. Nyt 2 kuukauden aikana me ei ole kerta kaikkiaan ehditty vielä neuvottelemaan näiden ihmisten kanssa. Hyvä. Onko kysymyksiä tuomareilla, esiraatilaisella? Tuo on tietysti kauhean mielenkiintoista, että nyt ensimmäistä kertaa suomalaista journalismia viedään ulkomaille, mutta sehän ei pidä paikkaansa. Että sitä on tehty aikaisemminkin aina huonolla menestyksellä, mutta nyt tietenkin, jos tämä lähtee hyvin käyntiin, niin sitten
se on helpompaa se jakaminen kuin koskaan aikaisemmin, koska ennen se tehtiin käytännössä hyvin kankeasti. No sitten toinen kysymys teidän niin kuin, muotoon liittyen, niin te olette yhdistys. Miksi yhdistys eikä yritys? Joo, me haluttiin aloittaa pienesti ja kokeilla, että miten tämä lähtee käyntiin ja että millainen yritysmuoto mahdollisesti olisi paras tätä pyörittämään. Ja tässä alkuvaiheessa ei ole tavallaan ollut mitään, mihin me oltaisiin tarvittu yritystä, että me päätettiin, että voidaan lähteä niin kuin aluksi ehkä ensimmäisen vuoden jopa pyörittää yhdistyksellä ja sitten neuvotella siitä, että mikä on paras yhdistysmuoto. Ollaan käyty yritysneuvonnassa tästä jo keskustelemassa ja pohditaan sitä mahdollisesti vuoden lopulla. Otetaan tämä asia uudelleen pöydälle. Joo, ihan lyhyt kysymys, että jos te pääsette jatkoon, niin mitä te teette ensimmäiseksi? Miten te kehitätte sitä nykyisestä? No ensinnä meidän täytyy lähteä etsimään teknologiakumppaneita, ja alustavia neuvotteluja on jo käyty. Ja täytyy miettiä tarkasti se, että mikä se konsepti on, mitkä on ne palvelut, mitä me oikeasti tarvitaan siihen meidän omaan alustaan. Se täytyy miettiä tässä vaiheessa. Esimerkiksi tekstiviestipalvelu on sellainen, tekstiviestimaksupalvelu, joka me haluttaisiin. Ja se ei ole mahdotonta rakentaa jopa sillä rahalla, jota me voitaisiin saada tästä jatkoon pääsystä. Ja se, koko sen palveluarkkitehtuuri täytyy suunnitella sillä tavalla, että me pystytään viemään se johonkin pisteeseen tällä rahalla ja sitten suunnitella siten, että voidaan jatkossa lisätä sinne niitä palveluita, joita voidaan sitten tuottaa. Esimerkiksi liikkuvaa kuvaa ei varmaankaan alkuvaiheessa pystytä vielä tuottamaan tällä tiimillä, mutta haluttaisiin, että se olisi olla jossakin vaiheessa mahdollista. Sellainen pikakommentti vaan, että jos te olette yritys, niin sitten te saatte myös, niin kuin voitte hakea tekesrahaa ja elyrahaa ja semmoista, niin se saattaa olla hyödyllistä. Onko muita kommentteja tai kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos.